Jettatalo on rakentanut kestäviä koteja suomalaisille perheille jo 30 vuoden ajan. Toiminta on vuosien kuluessa kehittynyt varsin mittavaksi, ja Jettatalo onkin nykyisin yksi Suomen suurimmista talotehtaista. Jettatalon meritähti on Kokkolan asuntomessujen kohde numero 5. Tässähän on kysymyksessä 1,5-kerroksinen 174 huoneistoalaa käsittävä omakotitalo, ja lähtökohtana tässä on ollut perheelle sopiva, myös lapsiperheelle sopiva talo. Puutaloelementeistä rakennetun talon suunnittelussa on kiinnitetty huomiota erityisesti energiatehokkuuteen. Jettatalo tarjoaa jo vakiotoimituksena toimitussisällön, joka on tunnettu laajuudestaan ja laadukkuudestaan. Jettatalo tehdään aina asiakasta kuunnellen. Suositut vakiomallit, niiden muunnokset tai kokonaan omat suunnitelmat muuntuvat oman näköiseksi kodiksi. Meillä on suunnittelussa kaiken kaikkiaan 20-30 ihmisen joukkue siellä valmiina palvelemaan asiakkaitamme, ja tuotetaan muun muassa sähkö, LVI-suunnitelmat, ja meillä oma toimisto tuottaa niistä merkittävän osan, ja sitten muutamia alihankintayrityksiä on vielä siellä lisää. Lue lisää www.jettatalo.fi.